Mihin nämä on? Mitä vittu mä täällä teen? Miten jouduin pönttöön vihreeseen? Voisko joku sen mulle kertoa? Vähän eilisiltä omalaista. Missä me oltiin? Mitä me tehtiin? Mihin me mentiin? Mistä me tultiin? Mahtoi olla mukavaa. Lopsa tyhjyyttä ammottaa. On mielenkiintoista herätä putskista. Ei tarvi vaihtaa lakanoita. Tää on vitu hyvä mesta. On mielenkiintoista herätä roskiksesta. Laitaa muokin jaksaa vielä joskus naurattaa. Mitä kuradit mä siihen teen? Kuida sattusisi ja seta sissee. Kas vois keekiseta mulle yöltä. Keiset vähänkin valkustana. Missä me olimme, mitä me tekimme, kuhu me läksimme, kust me